Heippa vaan, Tontsa täällä ja nyt hyvää joulua. Mun piti tehdä niin joulupaketti avaus noista IEN antamista ilmeistä ja joulupakoista, mutta mä ajattelin, että se ei ole kovin viihdyttävä video, koska mun parhaaksi pelaajaksi jäi Jeremy Mateo, joten joo. Elikkä sen sijaan mä päätin sitten tehdä tänään niin tällaisen top 10 listan, ja mistä mä teen tänään top 10 listan, niin on parhaista vuoden 2015 otteluista. Eli vuosi 2015 lähenee nyt loppua ja vuoden 2015 aikana pelattiin aika hyviä pelejä, niin mä nyt sitten ajattelin listata niitä 10 mun mielestä parasta ottelua tältä vuodelta. Joten joo, eikö haluteta. Siellä 10 on tämän listan uusin ottelu, eli Wolfsburg Manchester United, joka päätti Wolfsburgin 3-2 voittoa. Tämä ottelu oli siitä tosi jännittävä, koska Manulla ja Wolfsburgilla molemmilla oli vielä niin kuin jatkopaikka vaarassa. Manuhan meni heti alkuun Marcelin maalilla 1-0 johtoon, mutta heti perään Naldo tuli ja puski tasoihin. Sitten Wolfsburg teki toisen maalin ja silloin näytti Manun tilanne aika tukalalta, mutta sitten Wolfsburgin oma maali sai Manun jatkopaikan näyttämään mahdolliselta, mutta sitten lopulta vielä Naldo tuli ja sinne toi Manun Eurooppa-liigapaikan ja Wolfsburgin lohkovoiton. Siellä 9 on toinen Wolfsburgin peli ja tää oli Wolfsburgin 4-1 voitto Bayern Münchenistä. Tämähän oli tyyli koko tän viime kauden niin kuin ensimmäinen voitto Bayern Münchenistä, joka oli ollut tähän mennessä aivan ylivoimainen ja voittamaton, mutta sitten Wolfsburg tuli ja löi jauhot kurkkuun Bayern Münchenille. Ja se mikä teki tästä voitosta vielä entistä erityisemmin oli se, että tää oli ensimmäinen peli sitten Wolfsburgin entisen pelaajan Junior Malandan traagisen kuoleman jälkeen. Ja mikä onkaan parempi tapa kunnioittaa kuolleen pelaajan muistaa, kun voittamalla koko liigan ylivoimaisesti paras joukkue. It's blistering from Bayern Munich. Porto quite simply blown away in a breathtaking first half. Siellä 8 on Bayern Münchenin ja Porton välinen ottelu, joka päätti Bayern Münchenin 6-1 voittoon. Tää peli oli siitä erittäin mielenkiintoinen, koska Bayern Münchenhän oli aika pahassa takaa jo asetelmassa tähän peliin. Tämä oli Mestareiden liigan toinen osaottelu, ja ensimmäisen osaottelun Porto oli voittanut 3-1 kotikentällään. Ja kaikki uskoivat, että Bayern tulee tekemään aika hyvän nousun varmaan, ja tulee taistelemaan Portoa vastaan tosi hyvin, mutta ei kukaan varmaan uskonut, että ne näin ylivoimaisesti nousee siitä takaa jo asetelmasta Porton ohi. Siis tämä peli oli ihan täydellinen murskajainen. Siellä 7 on Real Madridin ja Juventuksen välinen toinen osaottelu, mikä päättyi 1-1 viime kauden Mestareiden liigan semifinaaleissa. Ensimmäisessä osaottelussa Juventus oli ottanut 3-2-1 voiton, mutta sitten toisessa osaottelussa näytti jo taas, että Real on menemässä kohti voittoa, kun Ronaldo oli iskenyt tyypillisesti rankkaristaan Realin johtoon. Mutta sitten lopulta kaikista pelaajista just Realin entinen pelaaja Alvaro Morata tasotti peliä, ja sen jälkeen pelissä ei enempää maaleja nähty, ja Juventus meni sensaatiomaisesti finaaliin. Siellä 6 on Real Madrid ja Barcelonan välinen tämän kauden kohtaaminen, joka päätti Barcelonan 4-0 voittoon. Barça ja Real on niin kuin ikuiset veriviholliset, ja aina jos jompikumpi onnistuu toista nöyryyttämään, niin se tullaan muistamaan. Ja viimeksi tällainen nöyryytys oli tapahtunut, olisiko joku 5 vuotta sitten, kun Barça voitti 5-0 ja sitten 6-2 Santiago Bernabéulla. Siellä 5 on taas Bayern Münchenin ja Wolfsburgin välinen ottelu, ja tää on tällä kaudella pelattu ottelu, joka päättyi Bayern Münchenin 5-1 voittoa. Tää peli oli niinku yhden miehen show. Jälleen kerran näytti, että Wolfsburg oli menossa kohti voittoa, koska ne oli hallinnut täydellisesti ekaa puoliaikaa ja johti peliä 1-0. Mutta sitten Guardiola otti penkiltä herran nimeltä Robert Lewandowski, joka mätti 9 minuuttia 5 maalia ja lopulta Bayern voitti 5-1. Toi oli ehkä niin, koko vuoden paras peli miltään yksilöltä maailmassa. It's Neymar. It's game, set, match, Barcelona. Siellä 4
on sitten Barcelonan ja Juventuksen välinen mestareiden liigan finaali. Tämän vuoden mestareiden liigan finaali oli erittäin viihdyttävä myös, koska vaikka Barcelona oli selkeä ennakkosuosikki, niin kyllä Juventus tarjosi siihen hyvän, tarjosi oikeasti hyvän vastustajan. Vaikka aluksi näyttikin, että Barça näytti todella vahvalta aluksi, kun Rakitic teki tosi nopeasti alkuun maalin, mutta Juventus kumminkin piti pintansa ja taisteli ja tuli vielä tasoihin, mutta sen jälkeen Neymar ja Suarez päätti, että nyt Barcelona voittaa tähän vuoden pokaalin. Ja näin sitten lopulta Barcelona onnistui voittamaan triplan. Se mikä teki tästä ottelusta myös erittäin erityisen oli se, että tämä peli oli viimeinen kahdelle suurelle legendalle, Pirlolle ja Xaville, niiden seuroissa. Siellä kolme on sitten Chelsean ja PSG:n välinen mestareiden liigan neljännes välieräottelu, joka päättyi 2-2, josta PSG sitten meni jatkoon maalierolla. Tää peli oli viihdyttävyydeltään ihan täydellinen. PSG:n tilanne näytti todella huonolta, kun Ibra sai todella turhan punaisen kortin ja Chelsea johti 1-0, mutta niin vaan sitten kaikista pelaajista just Chelsean entinen pelaaja David Luiz tuli ja puski PSG:n tasoihin. Sitten sen jälkeen vielä Chelsea näytti uudestaan menevän kohti jatkopaikkaa, kun Thiago Silva möhläsi Chelsealle pilkun ja Hazard pisti pilkulta varmasti sisään, mutta sen jälkeen vielä Thiago Silva tuli ja paikkasi virheensä ja näin PSG meni miehen vajalla maalierolla jatkoon. Sitten siellä kaksi oli Barcelonan ja Sevillan välinen UEFA Super Cupin finaali, joka päättyi lopulta 5-4. Silloin kun moni katsoi tätä peliä telkasta ja Barcelona johti ihan selkeästi 4-1, niin hallitsi tätä peliä. Ei kukaan uskonut, että tästä pelistä tulee mitenkään ikimuistoinen. Mutta Sevilla teki tästä pelistä aivan huikeen. Ne teki aivan käsittämättömän komeen comebackin. Nousi 4-1 toisella puolella 4-4. Mut sitten kumminkin Barcelona hoiti jatkoajalla ja kaikista pelaajista, joka sen nyt sen pelin ratkaisi, niin sen piti olla just Pedro, joka sitten lähti niinku ihan muutaman viikon sisällä kumminkin Barcelonasta pois. Sitten tässä on vielä niin muutama kunnianarvoinen maininta peleistä, mitkä mun mielestä oli myös erittäin viihdyttäviä tänä vuonna, mutta ne ei ihan tälle listalle mahtunut. It's astonishing. It's absolutely world class. Sitten siellä yksi mun oli ihan pakko laittaa Barcelonan ja Bayern Münchenin välinen ensimmäinen osaottelu mestareiden liigan semifinaaleissa, joka päättyi Barcelonan 3-0 voittoon. Tämä peli on mun mielestä täydellinen esimerkki siitä, että miksi Messi pidetään kenties jopa kaikkien aikojen parhaimpana pelaajana. Tässä pelissä Messi tuhosi Bayernin. Se ensin teki tarkan sijoituksen alanurkkaa ja sitten teki yhden mestareiden liigan historian komeimmista maaleista. Ja käytännössä sen jälkeen, ja sitten vielä syötti Neymarille 3-0 asumaan. Ja käytännössä siinä vaiheessa oli jo niin tämä osaottelu taputeltu. Varsinkin Barcelona-fanina tämä peli oli mulle ylivoimaisesti vuoden paras ottelu. Mutta joo, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Laittakaa kommentteja, että mistä te haluatte seuraavaksi nähdä top 10 listan. Ja laittakaa myös kommentteja, että mikä on teidän oma suosikkiottelu tältä vuodelta 2015. Mutta joo, mä olin Tontsa ja moikka moi.